Nyt on hunajamarjat ruvennut kypsymään. Ja nämähän on siis jotain aivan uskomatonta. Nämä kypsyy ensimmäisenä meillä täällä aina. Siis mansikat ei ole hirveästi jäljessä, mutta nämä on aina ihan ensimmäisiä. Ja tässä on tää yksi pensas, joka ei ole niin kauhean iso mulla vielä. Mulla on 3 pensasta tässä ja ne on kaikki 3 eri lajiketta, mutta tässä näkee, että nämä on tämmöisiä, mä en muista valitettavasti näiden lajikkeiden nimiä, mutta nämä on tämmöisiä vähän pyöreämpiä, lyhkäisiä, tällaisia. Ja sitten nämä tässä on tämmöisiä vähän niinkö, ne on paljon isompia, pitkiä, pitkulaisia. On vaikea saada niistä hyvää kuva. Ne on tämmöisiä pitkiä, aika pulleita. Ja sitten tämä 3. pensas on tämmönen, se on vähän hoikempi tää marja, mutta tämmönen pieni pitkulainen. Ja nää tosiaan, ne on aika hyvin täällä piilossa, että sitten kun nostaa näitä oksia, niin sitten täältä näkee. Ja mä oon tästä eilen myös poiminut. Näitä ei kannata poimia ennen kuin ne on oikeasti niin kuin saanut hyvän värin, koska ne on ihan järjettömän kirpeitä omasta mielestäni, jos niitä poimii, kun ne on edes vähän vielä raakoja. Eli niin kuin tuossa, no mä nyt irrotan tämän. Tässä on vähän tätä tämmöistä, no vähän niin kuin vaaleanpunasta vielä, että ei ole ihan täysin kypsä, niin nämä on niin kirpeitä. Kyllä mä nyt tämän otan talteen, ja se saa mennä pakkaseen, niin tulee se syötyä siellä smoothiessa sitten ensi talvena kuitenkin, mutta että mä yritän poimia täältä aina vaan ne, jotka on todellakin täysin kypsiä. Silloin ne on hyvänmakuisia. Mä en ole lapsena ikinä syönyt hunajamarjaa. Se oli mulle täysin uusi tuttavuus ja mä en tiedä edes milloin ne tuotiin Suomeen. Mun mielestä tää on joku kanadalainen alun perin marja. Tää oli hyvä. Tää maistuu nyt aika lähelle mustikkaa. Näissä on niinku mustikan makua, niissähän on myös mustikan väriä. Mutta mä en tiedä mistä tuo nimi hunajamarja tulee, koska mitään hunajamaista niissä ei kyllä omasta mielestäni ole. Mutta nämä kukkii tosi aikaisin. Ja se on, niin kuin nyt kun mulla on mehiläisiä, niin se on tosi ihanaa, että tietää, että jotakin on, joka kukkii niin kuin pajujen lisäksi tuossa aikaisin keväällä. Ja tää on sellainen. Ja sitten se on ihanaa, että rupeaa tulemaan jotain marjasatoa. Yleensä mä oon kyllä saanut niistä satoa jo pikkasen ennen juhannusta. Nyt tuntuu jotenkin, että kaikki on hirveän myöhässä. En tiedä mistä johtuu, mutta ei nyt hirveän paljon myöhässä, että justhan juhannus tässä oli. Että ei ne nyt niin hirveästi myöhässä ole, mutta kuitenkin. Niin voin suositella hunajamarjaa, pensaita. Nämä pensaat mulla on ollut kyllä monta vuotta jo, että nehän on tietysti pienempiä silloin kun ne ostaa ja hankkii, mutta kyllä ne kasvaa. Ja sitten kun ne on täyskasvuisia, mitä nämä ei vielä ole, niin niistähän voi saada siis monta ämpäriä näistä 3 pensaasta sitten marjaa. Ja mä oon kyllä itse mielelläni kuitenkin käynyt metsässä myös keräämässä mustikkaa, koska mun mielestä mustikka on kuitenkin mustikka. Mutta nämä on tosi hyviä ja nämä on erittäin terveellisiä, niin suosittelen. Suosittelen siis aikaisen kukinnan takia, pölyttäjän takia ja sitten aikaisen sadon takia ja myös maun takia. Ja siis, no tulee nyt 4 syytä sitten myös terveydellisistä syistä, koska myös näissä niin kuin mustikoissa on paljon sitä tummaa väriä, antosyanniineja, jotka on meille tosi terveellisiä. Niin jotain satoa. Vihdoinkin. Niin no se vielä tuli mieleen tuossa, kun tuolla yksi harakkapuussa, että linnut tykkää näistä. Ne todella tykkää näistä. Että nyt mä en ole peittänyt niitä verkolla. Ja mä pari vuotta tein sitä, että mä peitin tämmöisellä
lintuverkolla, mutta mä sain niin paljon irrottaa harakan poikasia sieltä, että mä ajattelen, että antaa olla. Ja ei ne nyt hirveästi, ei ne ole niin kuin vienyt multa kaikkia marjoja, että mä ajattelin, että kyllä mä voin heidän kanssa nyt jakaa sitten tämän sadon. Tässä on mun iso vesisäiliö, johon me kerätään sadevettä, mutta tässä on aivan älytön määrä karhunvatukan alkuja. Sitähän vielä kukkii osittain, mutta nämä karhunvatukat on myös, tää on tämmönen siperialainen lajike, kaikkein talven kestävin ja aivan erinomaisen herkullinen marja. Siis katsokaa tätä marjojen määrää. Sitten näistä tulee niin kuin näin isoja, niin sitten kun ne on kypsiä tässä, niin tästä saa niin kuin todella helposti poimittua ison määrän marjoja. Näiden negatiivinen puoli on se, että nämä on ihan täynnä piikkejä. Niin kuin näissä oksissa on piikkejä ja näissä lehdissä on piikkejä. Tuntuu, että melkein kukissakin on piikkejä. Tosi kauniita kukkia. Mutta sittenhän tää leviää niin kuin joka paikkaan. Ja sen kanssa ei ole kiva liikkua, niin siksi mä oon nyt yrittänyt tästä mun vesiastian päältä niin kuin nostaa niitä tänne johonkin. Mä en varmaan saa tuota letkua tuolta enää. Ihan vaan sen takia siis, että tässä pystyisi liikkumaan. Mutta enhän mä raaskin näitä leikata pois, kun tulee näin paljon marjaa tässä. Mä leikkaan ne sitten syksyllä. Myös mansikkaa näyttäisi olevan tulossa ihan kivasti. Nämä on aika pieniä. Mutta mä en ole kastellut tässä kohdassa ollenkaan. Tää on mun NS vanha mansikkamaa. Mutta täällä tulee siis ihania vielä mansikoita ja tuo mun NS uusi mansikkamaa, niin mä sain vasta laitettua sinne pienet taimet tässä toukokuussa. Niin ne on tosi pienet ne taimet vielä. Sieltä mä oon itse asiassa muutaman mansikan syönytkin jo, mutta ne on ihan pikkuriikkisiä, koska ne ei ole ehtinyt juurtua kunnolla eikä ole sillä lailla saanut vettä vielä kunnolla. Mutta siis mansikka kasvaa isommaksi, kun sitä kastelee silloin, kun se kukkii. Eli se tarvii paljon vettä silloin, kun se kukkii. Niin nyt kannattaa kyllä kastella. Kyllähän ne vielä jatkaa tätä kukintaa jonkun aikaa. Ja sitten, jos nyt ei ole tuommoista kuukausimansikkaa, sehän nyt jatkaa koko kesän. Mutta tämmöinen tavallinen mansikka, niin kannattaa kastella nyt. Niin saa vähän isompia mansikoita ehkä vielä. Mutta nam. Ne on tosi herkullisia myös, kun ne on pieniä. Mä mietin jo tässä, että onko mä tämän videon nimeksi, että epätoivon vallassa vai mitä, koska... Mutta päätin, että ehkä ei. Se ei ole niin kauhean positiivinen. Mutta siis todella mulla on ollut vaikea saada, tuntunut, että kaikki on hirveän myöhässä. En tiedä, onko muilla samaa kokemusta. Mutta tuntuu, että hirveän moni juttu on myöhässä. Ja sitten mulla on käynyt niin, että osa mun monivuotisista yrteistä, jotka on ollut mulla monta vuotta, niin ne nyt jostain syystä ei ole selvinnyt tuosta viime talvesta. Mulla on koiruoho, joka ei ole selvinnyt viime talvesta ja mun pitää vaan hankkia uusi taimi tai uudet taimet. En ole vielä saanut hankittua sitä, koska mä odotin, että se nousisi sieltä, mutta ei. Ja sitten sitruunamelissa multa on kuollut talvella. Ja sitten mulla siis minttu kaikista yrteistä, niin minttu kuoli tuolla mun viljelylaatikossa. Mulla on minttua useammassa paikassa, niin se ei ole mikään ongelma. Mä oon siirtänyt jo uutta tai siirtänyt muista paikoista tuohon. Mutta joku ihme juttu, että viime talvena hirveän moni mun monivuotisista yrteistä kuoli. Ja myös osa mun noista aurinkohatuista. Onneksi mulla on vielä yksi, joka kyllä on noussut. Mutta mä haluaisin niitä paljon enemmän, koska mä tykkään tehdä aurinkohattu uutetta itse. Ja sitten mä tykkään käyttää sitä teenä, varsinkin jos on joku flunssa tai joku tämmönen. Niin pitää onneksi pystyy ostamaan uusia taimia, koska mulla ei ole siemeniä näihin. Koska mä ajattelin, että no nämä nyt nousee, että niitä ei tarvi miettiä.
Mutta tänä vuonna on tarvinnut miettiä. Mutta nyt sitten kun rupeaa tulemaan marjaa ja rupeaa tulemaan vähän niin kuin satoa sieltä täältä, niin kyllä tämä alkukesän epätoivo alkaa väistymään onneksi. Sitten mulla oli myös semmoinen haaste, että mä olin kylvänyt tänne aikaisin. Toukokuussa kylvin porkkanoita ja punajuuria ja ei mitään noussut. Ja nyt on tehnyt uudet kylvet ja nyt onneksi täältä sitten nousee porkkanaa ja nousee punajuurta. Tuolla nousee punajuurta. Niin eiköhän se tästä. Mä olin päättänyt, että tänä vuonna mä laitan niin paljon enemmän punajuuria ja porkkanoita, koska ne on niin helppoja. Siis helppoja viljellä, helppoja säilöä. Tai siis kun mä pistän ne vaan tonne maakellariin. Niin mä ajattelin, että mä pistän nyt paljon enemmän niitä, koska mä rakastan punajuuria varsinkin. Ja silleen porkkanat on niitä on helppo käyttää monenlaiseen ja sitten niitä on helppo antaa myös vuohille. Ne tykkää hirveästi, kun ne saa porkkanaa. Niin mä ajattelin, että minäpäs laitan. Ja siksi mä laitoin aikaisin toukokuussa, koska mä ajattelin, että ehkä mä jopa saisin 2 satoa. Mutta eihän ne lähtenyt jostain ihmesyystä. Niin tein sitten uudet kylvöt. Ja nyt on kyllä onneksi sitten lähtenyt, niin epätoivo väistyy. Sitten mulla tuli tämmönen yllättävä pieni herkkusato. Nimittäin mun toisessa mehiläispesässä kävi sellainen, että ne oli rakentanut sinne semmoista villikennoa. Eli se tarkoittaa sitä, että ne ei ole rakentanut siihen, mihin mä haluan, vaan ne on rakentanut, mihin ne itse halusi. ja sitten se tippui, se irtos sieltä ylhäältä, missä se oli kiinni. Se tippui sinne pohjalle. Ja mä jouduin sitten ottamaan sen niin kuin sieltä pois. Se oli aika iso ja siinä oli aika paljon hunajaa, niin mä keräsin sen pois. Se oli nämä tytöt tässä, jotka on... Kuuluuko ääni? Voi kun te tuntisitte tämän tuoksun tässä mehiläispesän vieressä. Joo, semmonen ihana lämmin hunajainen tuoksu. Mutta mä jouduin siis ottaa sieltä pois semmosen suht ison palan kennoa, mikä oli tippunut sinne pohjalle. Ja siinä oli myös valitettavasti vähän siis mehiläistoukkia tällaista väleissä. Et siinä ei ollut pelkästään hunajaa. Niin... No mä näytän. Niin. Mä en pystynyt niin kuin, mun piti siis kun ne kerää sen hunajan tänne vahakennoihin, mitä ne on rakentanut. Mutta sinne myös tulee toukkia, munat ja toukat ja sitten sieltä kasvaa pikkuhiljaa mehiläisiä, niin kuin näihin samoihin kennoihin. Niin. Sitten täällä, niin kuin tuossa esimerkiksi, siinä oli sitten yksi, ei se ollut enää edes toukka, vaan se oli jo niin kuin kuoriutumassa sieltä ulos. Niin tää on ollut vähän tämmönen sotkunen juttu saada tää hoidettua, mutta nyt mä oon siis saanut pikkasen itselleni tämmöistä oikein tuoretta hunajaa, tai lähinnä melkein nektaria. Se tarkoittaa siis vaan sitä, että ne ei ole vielä saanut sitä kuivatettua ihan hunajaksi, vaan se on niin kuin tosi juoksevaa. Niin kun murskaa näitä vähän, ja mä en ole hirveästi niitä murskannut, koska siellä oli niitä toukkia, että mä oon yrittänyt vähän valikoivasti. Mutta sit mä oon siivilöinyt, antanut sen valua siellä mulla sisällä siivilästä läpi, ja sitten mä tuon tänne ulos, että sitten mehiläiset saa tulla keräämään sitten loput, putsaamaan tuolta loput pois, että ne saa takaisin sen hunajan, mitä tonne jää. Siinä on ihan kiitettävästi kuitenkin hunajaa vielä. Ja sieltä yksi tyllerö tulikin. Nämähän mehiläistyöläiset on kaikki tyttöjä. Jos ei ole tutustunut mehiläisiin, niin kaikki työntekijät on naaraita. Ne on tyttöjä. Siellä on myös niitä poikia, kuhnureita.
Mutta kuhnureilla ei ole edes pistintä. Ne on paljon isompia kuin nämä tytöt ja ne ei tee mitään hommia siellä pesässä. Niillä on vain yksi tehtävä ja se on parittelu. Niin ne vaan syö ja parittelee. Mutta sitten nämä tytöt tekee kaiken työn. Ne hoitaa jälkikasvun syöttämisen ja ruokkimisen ja huolehtii niistä. Ne kerää ruuat koko pesälle ja huolehtii kuningattaresta ja näin. Niin. Semmonen juttu se nyt vaan on. Mutta tähän mun alkukesän ensimmäiseen satoon kuului siis nyt pikkusen hunajaakin ja se on kyllä nam nam. Ja sitten mä oon tehnyt jotakin, mitä me ei ole koskaan ennen tehty. Nimittäin me ollaan korjattu pikkasen heinää, tai ei korjattu, no me ollaan lyöty heinä kumoon niin, että me saadaan korjata se täältä sitten, kunhan se kuivuu. Elikkäs tässä meillä on nyt vähän niinku heinää. Tuossa on meidän muovit edelleen. Tästä on siis vaan lyöty heinät kumoon ja nythän ne rupeaa olemaan aika kuivia jo. Katsotaan nyt tuolla alla. Joo, tää on kuivu. Ai, joku nokkonen. Noniin. No, mutta kuitenkin. Eli ollaan lyöty heinät kumoon ja saadaan tästä vähän omaa heinää talteen vuohille. Meillä on myös tuolla, eli on sitä enemmän kuin vaan tossa. Mutta tästä tuli mieleen, että kun suomeksi sanotaan helppoa kuin heinän teko, niin en ole koskaan ennen... Oho, mikäs tuossa väpättää? En ole koskaan ennen miettinyt tätä asiaa, tätä käsitettä. Ja siis traktorilla se on varmaan ihan helppoa, mutta mä väittäisin, että tuo sanonta on tullut kauan sitten. Helppoa kuin heinän teko. No siis minä voin kertoa, että se on ihan hirveä homma. Se on iso työ tuo heinänteko. Ja mä ajattelin, että ehkä sillä ei ole koskaan tarkoitettukaan, että joku asia on tosi helppo. Tai että se on yksinkertainen, se ei ole mitenkään vaikeaa. Lyödään heinä kumoon, annetaan se kuivua, kerätään se vielä johonkin kuivaustelineeseen ja kerätään se heinä latoon tai johonkin. Se ei ole vaikea tehtävä, mutta se on kuitenkin työläs. Ja mä uskon, että aika moni asia elämässä voi olla helppoa kuin heinänteko. Se ei ole itsessään niin kuin vaikeaa millään tavalla, mutta se vaatii töitä. Ja mä pidän siitä. Mä tykkään siitä. Eiköhän kaikki puutarhahomma oikeastaan ole helppoa kuin heinänteko. Että tälleen kun tekee kaikenlaisia puutarhahommia, niin onhan siinä iso työ koko ajan kitkeä ja pitää huolta, että kaikki kasvaa. Ja ihan sama niin kuin noissa mehiläisissäkin, että eihän nyt joka päivä mua vaadi tänne katsomaan, mutta on siinä oma hommansa kuitenkin. Pitää huolta siitä, että ne on kunnossa. Ja siis tämä ensimmäinen pesä tässä, niin sillä on pientä haastetta tällä hetkellä ja itse asiassa myös tuolla toisella pesällä on pientä haastetta. Mutta on siis molemmista. Tämä ensimmäinen, niin siitä puuttui kuningatar jo heti aikaisin keväällä ja se on harmillista, koska mä olin viime vuonna se sai uuden kuningattaren, niin en tiedä mitä sille on tapahtunut. Ja sitten mutta se on saanut nyt uuden ja mä toivon nyt vaan, että se sitten toimii. Mä en ole vielä pystynyt sitä tarkistamaan. Ja sitten tuo toinen, niin sieltä on ihan vasta kadonnut kuningatar, mutta ne on tehneet itselleen uuden, tai ne on tehnyt semmoisia kuningatarkennoja sinne, niin sinne ilmestyy ihan, voi olla, että on jo kuoriutunut uusi kuningatar, ja sitten hänen pitäisi lähteä häälennolle ynnä muuta kivaa. Niin mun pitää nyt vaan odottaa ja sitten käydä katsomassa, että onko niillä kaikki asiat ok. Niin paljon on tämmöistä niinku, no kaikenlaista hommaa. Ja mikään siitä ei ole niinku varsinaisesti vaikeeta mun mielestä. Että sen jälkeen kun niinku ymmärtää, miten joku asia toimii tai
tai osaa sen niin sanotusti, niin sehän ei ole vaikeeta, mutta se silti vie aikaa. Ja se silti niin kuin vaatii työtä. Aina kaikki työt vaatii työtä. Helppoa kuin heinänteko. En tiedä onko. No varmaan muilla kielillä jotain vastaavia sanontoja. Mut joo. Tosi ihanaa, että on vähän ensimmäistä satoa tullut sisään. Siis toki on jotain tuommoista lehtiä ja tuommoista siis salaattia ja tällaista pinaattia pikkasen. Mutta näytänpäs vielä tätä mun yrttitarhaprojektia tässä. Tässähän on siis tää, mitä mä oon tänä vuonna nyt kylvänyt ja sit istuttanut myös, että tässä reunalla on tosi paljon toki vesiheinää vielä tossa, mutta siinä on nämä iisopit, mitkä mä oon kylvänyt sisällä jo. Ja sitten mä oon laittanut nämä taimet ulos. Mä haluaisin, että tähän jäisi tämmönen iisopin pitäisi olla monivuotinen tässä. Että tässä olisi tämmönen iisoppireunus. Se myös jatkuu tuonne. Mutta siis mä olin kylvänyt tänne eri juttuja. Tossahan mulla on vähän salaattia. Tuon sitä kurkkuyrttiä, jota mä en kyllä lehtinä syö, mutta siinä on niin kauniit ne kukat, siniset ja maistuu kurkulle. No lehdet on tosi, ne pistele. Tuossa on, no tuossa on kehäkukkaa ja sitten on vielä tungettuna tuonne sipuleja, kun mulla tuli niin hirveän paljon sipulia. Sitten on pikkusen pienet fenkolin taimet. Ja mä myös, ei kun tähän mä en ole suoraan kylvänyt. Tuolla on sitten vähän korianteria, krassit tuolla ja sitten tuolla taaempana on, sitä en nyt oikein tässä näe, mutta siellä on muutama pieni mangoldi ja sitten on kosmoskukkaa. Mutta no tää käytävä on ihan täynnä metsämansikoita. Mutta mähän olin sitten laittanut yhtä toista salaattia tähän toiselle puolelle. Nimittäin tähän olin suoraan kylvänyt salaattia ja meidän pikkukissa jostain syystä nyt päätti, että tää on hänen niinku tämmönen kaivelukenttä. Niin hän oli täällä jatkuvasti kaivamassa ja mä mietin, että no yritin nyt pitää sen kissan vaan pois täältä, mutta sitten mä huomaan 1-2, että mulla on tää käytävän pääty täynnä salaatin taimia. No, ne on jotenkin roiskinut tänne, mutta ei siinä mitään. Kyllähän ne voi tästäkin syödä. Mutta hienot salaatit täällä tulee käytävällä. Mutta mikä siinä? Pääasia että ne kasvaa. Ne on nyt vaan ihan väärässä paikassa. Mutta kasvaapa kuitenkin. Onpas täällä metsämansikoita kans. Aikoinaan laitoin nämä metsämansikat, että lapset sais kerätä niitä täältä. Ei siis, en mä tähän niitä laittanut, mutta tässä ne nyt on. Laitoin metsämansikkaa, jotta lapset sais käydä syömässä, koska mä muistan itse lapsuudesta, että rakastin metsämansikoita ja se oli niin ihanaa käydä niitä poimimassa ja sitten laittamassa johonkin tikkuun tai ruohonvarteen tai jotain. Niin nyt ne on sitten levinnyt mulla täällä ihan hervottomasti, mutta onhan nämä nyt vaan tosi herkullisia. Nyt vaan ei hirveästi lapset enää ole kiinnostunut näistä metsämansikoista. Helpompihan se on kerätä isompia mansikoita, mutta ne kypsyy toki myöhemmin. Mutta ihanaa satokauden alkua sullekin. Jos sulla ei ole metsämansikkan taimia, niin mulla olisi niitä ihan ylenpalttisesti. Olen kyllä jakanut muillekin. Mutta siis nehän leviää ihan hervottomasti. Mutta en mä raskii niitä kokonaan poistaa, koska Ihanaa. Toivottavasti sulla ei ole tullut tätä epätoivon tunnetta tähän väliin. Mutta jos on, niin
mä toivon, että se on jo nyt mennyt ohi, niin kuin se on mulla. Kyllä kaikki tulee kasvamaan ja aina tulee jotain satoa. Joku onnistuu, joku ei, mutta aina on jotain, mikä onnistuu hyvin. Moikka!